asioista kiinnostuneet ja tervetuloa tänne paneeliin, jonka aiheena on keskustelu kaksikielisten koulujen eduista ja siitä näkökulmasta, millä tavalla kaksikielisyyttä voitaisiin ylipäätänsä Suomessa kehittää ja myös sitten ihan käytännön tasolla erilaisissa koulujärjestelyissä. Tässähän on taustalla muun muassa Vuosaaren kokoomus ry:n puoluekokousaloite, joka oli nimeltään Lisää kielikylpyä, suomen- ja ruotsinkieliset koulut yhteen. Tähän oli sen kaltainen aloite, että puoluehallitushan on tähän ottanut myönteisen kannan. Ja siltä osin se tarkoittaa sitä, että puoluehallitus ja eduskuntaryhmä on sitoutunut sitten edistämään tätä asiaa, että siltä osin hyvä aloite ollut. Siis taustaa vielä, kaikki varmasti se tiedetään, mikä niin kuin tilanne on, eli kielikylpykouluja lukuun ottamatta yksittäiset koulut Suomessa voi olla tällä hetkellä vain suomen- ja ruotsinkielisiä. Suomessa kuntien koulutoimet niissä paikkakunnilla, joilla on sekä suomen- että ruotsinkielisiä oppilaita, niin on myös hallinnollisesti nämä suomenkieliset ja ruotsinkieliset osastot, jaostot, mitenkä niitä eri paikkakunnalla sitten nimitetäänkään, niin se vaikuttaa siihen, että nämä hallinnolliset asiat on järjestetty sitten niin, että tämmöinen tavallaan luonteva kanssakäyminen on varsin haastavaa. Ja kouluun ei oteta oppilaaksi muuta kuin äidinkieltään oikeaa, niin sanotusti sitaateissa oikeaa kieltä puhuvia oppilaita. Tässä oli Vuosaaren kokoomuksen aloitteessa taisi olla esimerkkikin tuolta Loviisan suunnalta. Ja sama tilanne on myös eri puolilla Suomea. Me tarvitaan tulevaisuudessa monipuolista kieliosaamista. Ja varmastikin tämä aloite, joka on tehty, niin tähtää nimenomaan siihen, että meillä olisi hyvin paljon ihmisiä, jotka osaisivat sekä suomea että ruotsia ja menisi limittäin sitten riippumatta siitä, kumpi se äidinkieli on. Ja onhan tässä semmoinen merkillinen tilanne niiden paikkakuntien osalta, joissa kaksikielisyys on voimissaan, että nämä nuoret ja lapset ja oppilaat tapaavat toisiaan iltaisin luontevasti harrastustoiminnan parissa, jalkapallossa, jääkiekossa, missä nyt sitten ovatkaan, samoissa urheiluseuroissa, mutta päivällä tämmöinen luonteva kanssakäyminen ei sitten näillä säädöksillä ole mahdollista. Puoluehallitus totesi siinä aloitteen vastauksessaan, että toisen kotimaisen osaaminen on heikentynyt 2000-luvulta alkaen myös siis tutkitusti. Valinta A1-kieleksi eli ensimmäiseksi kieleksi, joka valitaan peruskoulun kolmannella luokalla, niin se on vähentynyt ja samoin myös Ruotsin ylioppilaskirjoituksessa kirjoittavien määrä vähentynyt. Esimerkiksi oma poikani, joka aloitti lukion tässä tänä syksynä, niin sanoi jo, että ei aio sitten ruotsia kirjoittaa. Niin nyt jo itse olin semmoisessa onnellisessa asemassa, että oli pakko kirjoittaa ruotsi, niin siltä osin niin pidin kyllä sitä sillä tavalla hyvin järkevänä asiana, vaikka perusopetuksen puolella näin tämmöisen vapaaehtoisuuden tärkeäksi, niin pidän kuitenkin tärkeänä ylioppilaskirjoitusten osalta, että joka kirjoittaa ylioppilaaksi, niin olisi sitten pohjaa siihen ruotsin kielen osaamiseen. Ja ehkä siitä oli sitten se hyöty, että muutaman sanan sitten osaa ruotsia puhua, kun tilanne siitä vaatii. Mutta joka tapauksessa niin vielä tässä haluan kiittää Vuosaaren kokoomuksen edustajia hyvin ansiokkaasta aloitteesta, joka on mielenkiintoinen ja herättää keskustelua. Ja tästä
paneelikeskustelusta toivon mukaan saamme aineksia sitten tosiaan puolueen jatkokäsittelyyn tämän aiheen pohjalta ja evästyksiä tähän meidän yhteiseen projektiin on antamassa täällä kolme kovaa, eli Ossi Mäntylahti Vuosaaren kokoomuksesta ja kansalliset sivistysporvarit, kyllä, puheenjohtaja, tervetuloa ja mukava, kun tuot tämän oman näkemyksen tähän. Sitten on hyvä, kun meillä on tämmöinen alueellinen tasapaino, tietysti tärkeä, niin totta kai Pohjanmaan alueelta, jossa on vahva ruotsinkielinen historia ja tausta, niin kokoomuksesta Yrjö Kurt täällä tullut myös kertomaan. Ja ymmärtäisin niin, että on myös semmoisia paikallisia soveltavia malleja, millä tätä elävää kaksikielisyyttä on jo sitten toteutettu. Ymmärsin niin, että Yrjöllä on tähän liittyen sitten myös näkemystä. Ja sitten on Samuli Suonpää Vammalan kokoomuksesta. Ja heillä kaikilla on toivon mukaan nyt sitten eväitä tähän keskusteluun heittää. Ja ajattelin tämmöisenä menettelytapa puheenvuorona sillä tavalla, että uskoisin, että me tuohon 10 mennessä laitetaan sitten nämä asiat kasaan. Ja meillä toimii sihteerinä täällä Matti Rantanen, joka kirjaa tämän keskustelun ylös. Ja niin kuin todettu, niin tämä menee sitten tarkasti datalle ja pyrimme saamaan sieltä sitten sitä näkökulmaa, miten tätä asiaa viedään eteenpäin. Mutta jos tehdään nyt sillä tavalla niin, että panelistit hieman esittäytyisivät ja sitten kertoisivat siinä sitten samalla lyhyesti tämmöisen oman niin kuin näkökulman ja sitten sen jälkeen ei nyt koko pankkijärjää jätetä kerralla, tietetään tähän paneeliin myös sitten aikaa ja yritän tässä myös johdatella ja viedä tätä keskustelua sillä tavalla sitten eteenpäin, että saataisiin jopa vähän tämmöistä kehittävää ja kyseenalaistavaa niin näkökulmaa sitten esille, että Ossi, ole hyvä.